Morjesta, moi moi. Hei, pistetään hyvää kiertämään. Valostore pisti mulle uuden Lumonaitin kompaslampun. Pistetään tästä semmonen isänpäiväarvonta pystyyn. Eli tää skapa käydään pelkästään nyt tuolla Instagramin puolella, niin käy törkkäämässä sinne kommenttikenttään, kenelle isukille tän haluaisit antaa. Täkää siis maailman paras isukki. Ja hälle lähtee päivitetty versio Kompass R-lampusta plus sitten mainio kiinnike, millä sä saat lampun sit köytettyä niin pyöräohjaustankoon kuin kypärää tai mihin ikinä lystäät. Mut pistetään hei vähän inkoa myös tästä lampusta. Käydään vähän tuossa polulla myös ajelemassa, niin näkee vähän, että miten se tuolla polulla toimii. Tää on hyvinkin monipuolinen lampu. Ja ihan uskomaton valopaketti. Kompass. Todella tehokas lamppu, pienestä koostaan huolimatta. Tämmönen etusormen mittainen lampunpahane, josta löytyy 4 eri valotehoa. On low, medium ja high. Ja tällä highlla pärjää ihan älyttömän hyvin. Vähän liiankin hyvin. Mutta itse tykkään erityisesti käyttää tätä Moonlight-valotehoa. Toimii tuolla leirielämässä ja riippumatossa lueskellessa ihan älyttömän hyvin. Ja nyt pitää pikkasen luntata paketin kyljestä, koska tämä Moonlight oikeasti kestää 31 päivää. Eihän tällä tuolla polun päällä ajele, mutta just siellä leirissä, kun sä teet ja touhuat kaikenlaista, niin tämä Moonlight riittää vallan mainiosti. Ja siitä sitten asteittain tänne max-valotehoon, joka kestää sitten 1,5 tuntia. Ja niin kuin sanoin, niin tämä lamppukiinnike on ihan äärimmäisen näppärä. Miksi mä tykkään? Erityisesti mä tykkään tätä kompassia käyttää niin kypärässä, koska tämä on kevyt lamppu. Ja tämän saa helposti napsautettua tähän kypärään kiinni. Mutta miksi mä tykkään tästä kypärälampun on sen takia, että ei ole tuo korkeutta tähän polttoon ollenkaan. Tietenkin sen lisäksi, että on kevyt, että tätä ei juuri tunnu tässä kypärässä ollenkaan. Mutta tämän lisäksi sä saat sen kiinnikkeen sitten vaikka heitettyä fillariin ja käytettyä sitä sitten ihan ajovalona tuolla kaupungissa ja miksei polullakin ajellessa. Huomioarvoinen juttu myös tässä päivitetyssä versiossa on se, kun tämän lampun sammuttaa, niin tämä näyttää 5 sekuntia ton lampun varaustehon. Nyt se näytti vihreitä, koska lamppu on aivan täys. Yksi sellainen huomioarvoinen juttu tässä vielä on, että on tosi helppo laittaa lataukseen. Tässä on tämmöinen magneettikiinnike. Mikä vaan napsautetaan sitten tähän lamppuun kiinni. Ja uspi sitten seinään. Eikä siinä vielä kaikki. Paketin mukana tietenkin tulee otsapanta, johon lampun saa heitettyä näppärästi kiinni. Eikä siinäkään vielä kaikki. Jos käytät vaikka tätä Lumonaitin kompaslampua polkujuostessa ja haluat varmistaa sen, että lamppu varmaan pysyy sun ottalla, niin paketissa tulee myös mukana tämmöinen panta, minkä saa helposti kiinnitettyä tähän otsapantaan kiinni. Noin. Siinä erittäin pikaisesti lampun speksit käyty läpi. Eipähän niitä paljon olekaan. Lampu on yksinkertainen, toimintavarma ja tehokas. Fillaripäiväkirja antaa tälle täydet 5 tähteä. Eli muistahan nyt sitten, eli kilpailu käydään sillä Instagramin puolella. Käy täkäämässä siihen maailman paras isukki ja hänelle arvotaan sitten oma lamppu ja se teline kiinni. Mä lyön nyt valon kypärään kiinni ja lähden testaamaan vielä pikkaseksi aikaa, että miten tää tuossa lähipolulla toimii. Hei, kiitos, että katsoit tämän video. Loistavaa syksyn jatkoa ja loistavaa tulevaa isäpäivää kaikille maailman parhaille isukeille.
Noi. Pienlenkki heitetty. Ja on se kyllä sanottava, että kyllä toi 1200 lumenen kompas, niin kyllä sillä näkee ajaa. Vaikka se noin pirun pie ja näppärä lamppu, niin kypärässä ehdoton ykkönen. On niin lämmin ja syksyinen ilta tässä, että pakko jatkaa matkaa. Mutta ei tän kummempaa videoa tällä kertaa. Pistä kanava seurantaa, jos et ole niin tehnyt. Ja vielä kerran, tämä kilpailu on sillä Instagramin puolella. Jos et ole vielä laittanut mua siellä seurantaa, niin tee se ja kommentoi siihen päivityksen kenttään, että kuka on maailman paras isukki, kelle tää valo kuuluu. Jes, mä jatkan matkaa. Laitetaan taas valoa päälle, niin nähdään kulkeen. Jes, seuraava video.